Tänään meillä olisi tarkoitus lähteä tutkimaan tätä ekokouluhanketta ihan niin kuin tuoreelta, puhtaalta pöydältä ja ajattelemaan niitä mahdollisuuksia ja ideoita, mitä tämä teema tuo teidän mieleen. Meillä on Seija ja Tiina, meidän fasilitaattorit. Näistä perheilloista, joita oli siis 2 kappaletta, jossa oli mukana kaikkien 3 kyläkoulun vanhempia ja ennen kaikkea lapsia. Käydään niistä koontia. Eli aika lailla 4-5 henkilöä on kaikilta kyliltä opettajia. Tässä niin kuin tämmöisenä yhteenliittymänä arkkitehtipalvelu, josta minä olen Tero Veeman. Mä oon Törmäsen Juha ja Sveko talotekniikka ja sähkösuunnittelu. Rossi ja Sveko rakennetekniikasta ja Auto Veteläinen, Sveko talotekniikka ja LV-suunnittelua. Ja NCC Rakennus Oy sitten valittiin projektijohto-urakoitsijaksi. Litsin takana on Johanna. Terve. Tiedottajana, eli blogia teen. Kosen Pekka Raupaan kunnassa töissä ja ollut tuossa ekokouluhankkeessa hankesuunnitteluvaiheesta eteenpäin. Olen olemaan tuossa työmaalla myös sitten niin kuin rakennuttajan edustajana. Sitä on jätetty kunnallisvalitus Hämeenlinnan hallinto-oikeuteen ja tällä hetkellä meillä ei ole tietoa siitä, että miten se käsittely etenee. Eli hallitus on tammikuussa tehnyt päätöksen, että muutoksen hausta huolimatta niin täytäntöönpanoa jatketaan. Kehitysvaihe, joka eletään tuonne lokakuulle saakka, ja kehitysvaiheen jälkeen sitten projektijohto-urakoitsija antaa tarjouksen tämän ekokoulun rakentamisesta. Ja varsinainen rakentaminen sitten alkaisi lokakuussa ja valmista sitten ensi vuoden loppuun mennessä. Mitä vuonna 2030? Mikä se olisi se unelma? Iloisesti opiskelevia lapsia. Yrittäjyyttä. Tapahtumia. Vuoropuhelua. Ekokouluja ympäri Suomea. liikunta on integroitu kaikki oppilaisiin. Muunto joustava. Pääpalo. Kansainvälisesti. Yhteensä reilu 90 osallistujaa. Kiinteistö on hieno. Se on iso, avara, valoisa ja värikäs. Kioski. Pihapiiri on aktivoiva. Heinulauta ja palloseinä voisivat olla aidan vieressä. Marjapensaita ja omenapuita. Ei tehtäisi liian valmista. Ehkä semmoinen niin perusfasiliteetit sinne, mutta tilaa sille itse tekemiselle ja mahdollisuus muuttaa sitä ympäristöä. Ja sähkö on omasta takaa, eli on aurinkopaneeli. Turvallinen koulumatka. Kun otetaan uusi silta, minkälaisia liikennevirtoja se luo, ekologisin vaihtoehto on se, että mahdollisimman moni pääsisi polkupyörillä ja kävelemällä sinne kouluun. Lähdettiin tästä kevyen liikenteen väylistä. Siellä ekokoulussa on kyläkoulun henki edelleen. Tekemällä oppimista. Lapset haluaa olla hyvin aktiivisena tekemässä erilaisia asioita. Ekokoulu on iso ja jännittää. Minä haluaisin, että siellä saisi olla tavallinen. Ryhmässä toivottiin, että annettaisiin aikaa sille entisten koulujen loppuun saattamiseen. Ei se suju niin, että joululomalla täällä opettajat riehuu sitten laatikkojen kanssa ja kaikki jotenkin vaan itsestään hoituu. Eli jokainen paikka on oikeastaan oppimisympäristö. Ihan fyysinen, mutta myös virtuaalinen. Mehän päästään ihan mihin vaan. Myös ne koulupapat ja mummot, eli yhteistyö perheiden ja sukujen kanssa. Kompostoria, kierrätystapahtumaa, kirpputoria, lähiruuan ostopistettä, jossa olisi paikallisia käsitöitäkin myytävänä. Jos jaetaisiin Laukaan vanhuksille niitä ruokapaketteja sieltä käsin. Monipuoliset liikuntatilat sisällä ja ulkona, eli siis myös muiden kuin koulun käytettävissä. Ruokapalveluyrittäjä. Se on omat keittäjät, se on oma kasvimaa. Matkailu oli varmaan se, mikä tuo sitten väkeä alueelle ja tuo vankilan läheisyys. Voisiko tästä ekokoulusta tulla tämmöinen matkailunähtävyys? Kesällä ilmaista sähköenergiaa, matkailu, asuntoautojen sitten tämmöinen leiripiste, kahvila ja kyläkahvila sitten kesäaikaan. Ideointi ei pääty tähän päivään, vaan meillä on tämmöinen sähköinen järjestelmä, jonka voidaan sitten ideoita jättää koko rakennusajan. Siellä alkoi vasta kuhina käydä.